No niin, ja morjesta vaan kaikille, ja tänään kuvataan teille uutta Fyrstää tässä vielä kerran, Fyrstää 2. Ja tänään me tullaan avaamaan IK-paketti, tai oikeastaan mä oon avannut se IK-paketin jo, ja tosiaan mä avasin se eilen striimissä, joten kaikki, jotka on ollut paikalla, niin tää on vähän niinku teille. Eli eilen mä avasin IK-paketin striimin kanssa, ja mä en vielä kerro mikä sieltä tuli, ja mulla on oikeastaan klippi siitä eilisestä striimistä, joten saatte nähdä miten me saatiin sitä ikon paketista. Joten joo, eli joka päivä tosiaan tulee striimi, jos joku vielä tiedä tästä. Mutta eikä mennä vaan suoraan katsomaan sitä ikon pakettia. Jos tehdään, hei okei, okay, se on siinä. Nyt kaikki katsojat, ja tosiaan tää on myös varmaan tulee striimiin, eikö videolle, joten myös kaikki videon katsojat tosiaan tää striimissä kuvattu. Varmaan sanon se tossa alussa, mut kumminkin niin. Nyt toivotaan jotakin hyvää, okei. Okay. Nyt on se totuuden hetki. Tällä hetkellä streamissa on 87 katsojaa. Ja nyt saadaan se Base or Mid Icon paketti. Kaikki kertokaa kavereille, jos joku haluaa nähdä ikon paketin, niin laittakaa nyt kaverille nopeasti viesti, että tällä tyypillä on striimi päällä, koska vaikka muuta varmaan kiinnostaa ikon paketti, koska se on niin totta kallis. Okei. Okay. Ekan avataan, totta kai vähän tämmönen alkupaketti. Chattipäkki. Okei, okay, chattipakettia pyydetään. Mulla käy myös Cold Preview-paketti ennen sitä. Voidaan me tehdä chattipaketti. Mikäs siinä? Koska mä veikkaan, että kaikki sanoo, että joo, siellä on Pele, R9, mitä tämmöistä, mut voin mä tehdä sen, koska näin moni selkeästi haluaa sitä, niin mä voin tehdä. Mä voin katsoa pelkkää chattia. Jotkut ei varmaan usko, että mä katon pelkkää chattia, mut mä katon, mä lupaan, tää on chattipaketti. Ei se mitään järkeä, se ei hauskaa. Se ei olekaan hauskaa. En voi tehdä rulettia, koska ruletin idea on se, että kukaan ei katso sitä. Mutta tässä chattipäkin idea on, että mä katson chattia pelkästään. Joten kohta puolin mä tuun katsomaan pelkästään chattia. En katso yhtään niinku kuvaruutua, mä en tiedä mikä se on. Mutta okei. Kohta lähtee se ikon paketti ja mä tosiaan peitän kohtavuushilvat. Eli jos joku ei usko sitä, niin se on sit voi. Se on ihan luottamuskysymys. Mutta nyt. Base or Mid Icon paketti. Mä viime sain tästä Carlos Alberto yli 700 tonnin arvoisen Carlos Alberton viimeksi, ja se oli mun eka, joten joo. Okei. Nyt sitten. Lähetään. Mä peitän mun silmät. Jos joku ei usko, niin se on sit siinä. Mutta kertokaa tosiaan. Mä katson pelkkää chattia ja luen sitten, mitä sieltä oikein tulee. Eli N, Y, T, nyt. Mä peitän mun silmät. Ai. Mä pelottaa hyvin paljon, mikä se on. Mua pelottaa paljon, mikä se on. Mikä se on? Mä en tosiaan tätkellä kato. Tätkään mä kato, kertokaa ihmeessä. Ei se voi olla L. Ei Coleman. Ei se voi olla Coleman. Okei, okay, oh, fui. Okei, okay, no sä oot molemmat kerran topparin. Mä nyt katon ään nyt. Nyt, joo, se oli se Coleman. Voi, ei. Et sä oot tosissas. Sinne meni mun kaikki omaisuus tässä Saakeli Comanin takia. Saakeli Coleman ihan oikeesti. 8. Älä chattii vaan kaikille. Et sä voi olla tosissas. Coleman. Jos mä olisin... Tää on niinku... Ei tässä oo mitään hyvää. Tässä ei oo mitään hyvää. Tässä ei ole mitään hyvää, mut kiitos kun... Olitte striimissä. En lopeta siis vielä striimiä, mutta aika moni varmaan lähtee nyt tästä, koska kaikki nyt näki toi oli aivan iso L oli taas. Joo. Oli kyllä todella nihkeä, varsinkin kun mä käytin navasia. Okei, tuolle videolle ei tullut mitään kunnollista lopetusta. Eli tosiaan, mä aika puhuin tossa niinku lopun striimissä, mä vaan puhuin tosta ikon paketista ja näin. Ja mä hankin myös sen Diabyn tänne vaihtopenkille, tai tänne niinku tiimiin niin kauks, koska kun mä saan taas coinsit siihen niinku Bambaan takas. Koska tosiaan mä myin Bamban, sen takia mä saisin pikkusen coinsia siihen ikon pakettiin. Ja tosiaan tää Coleman. Siitä saattaa tulla joskin vasta testivideota, koska joku sanoikin, että striimissä muistaakseni, että testaa tätä hyökkääjänä, koska täällä on aika hyvä shooting ja kaikki niinku hyökkäystatsit on aika hyviä. Paitsi pace totta kai se on aika surkea, mutta siis kumminkin mä voisin jopa testata tätä hyökkäyksessä joskin vaiheessa. Mutta mä en tiedä, miten pitkä tästä videosta oikein tuli. Saattu aika lyhyt, mä en tiedä paljon tää pituus on, mutta tää koko video niille oli tosiaan vaan toi ikon paketti. Ekasta ikon paikassa meillä tuli tää Carlos Alberto, ja sitten seuraavasta tuli niinku tosi hyvä puolustaja ekaan tuli, ja sitten selkeä tuli tosi surkea. Pelin surkein ikoni, mitä voisi oikeastaan saada, ehkä Inzaghiin kanssa.
veikkaisin näin, halvimmista päästä ainakin. Mutta mä lopetan tämän nyt videon sitten tähän, eli kiitos, kun katsotaan videon, musta kaupallista tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraavan videon parissa, moikka, moi!